get that door open. Vaan varo, ettei mikään tuu sun selkää syllättää. Wah! No! Helvetti! You okay? Yeah. It just surprised me. Man, I can't wait for those things to be wiped out. Okei, mä legit en muistanut, että toi tapahtuu. Mä oikeesti säikähin ihan pirusti. No niin, hyvä. Oisko sulla mulle mitään? Mä just tuhlasin 5 panosta suhun. Kusipää. Pillereitä, jee. Ei kun saksen palasia. Oho, kattokaa. Puukko. Yes. Mitä me tarvittais tuohon medkittiin? 1 pullo alkoholia. Elli, eikö sulla olisi mitään piilopulloa tai vastaavaa? Kyllä mä tiedän, että sun ikäiset juo. This looks like a good spot. Katsotaas nyt. Onko täällä mitään, mitä me voitais tehdä? Aivastus. Jaa. Eipä nyt oikeestaan. Latausnopeus jousipyssylle. Mä en oo vieläkään varma, että siis vaikuttaako toi siihen, että kuinka nopeasti se ottaa uuden nuolen esille vai? Ihan sama, otetaan se. Ei sillä, että mikään noista aseista niinku mitään uskomattomia päivityksiä enää vaatiskaan. On mun mielestä kaikki ihan ok kondiksessa tällä hetkellä. Mitäs täällä? Haluanko mä? Vai hetkinen? Se on täysin ehjä puukko, joten... Vittu, se käytti sen! No jaa. Ihan samaa. Ollaan me pärjätty ennenkin. Kato, saa, ei ku 50... Fuck, mä just käytin. No jaa. Mikäs sua vaivaa? Sulla on nuoli. Ja käsiraudat. Joku jätti sut tähän. Kusipää. Nikkarointinopeus. Tai... Nää. Ei, kattokaa, puukkomestari. Mun mielestä mulla oli joku juttu, että... Jos sulla oli... Ei kun niin, se liittyy klikkereihin, ei oviin. God damn it. No niin, keksitään jotain. Katsotaas nyt. Kiikaritähtäin, lippaan koko, panssarin lävistys. Etäisyys. Itse asiassa joo, niin kuin me ollaan, nyt on liian monta kertaa käynyt se, että me ollaan jouduttu tuhlaamaan 2 haulikon kutia niin kuin ihmiseen, koska se on ollut pikkasen liian kaukana. Joten otetaan tää. Nyt tän haulikon pitäisi aika lailla tappaa yhdestä kaikki, paitsi jos niillä on raskaat panssarit päällä. Mä uskoisin, mä toivoisin näin. Entäs sitten? Entäs seuraavaksi? Siinä se on! Miten me päästään sinne? No, pitää katsoa, ettei nauhoitus ole kussu. Mikään ei ole vittumaisempaa kuin se, niin kuin mulla kävi muutama sessio sitten, että se oli lopettanut kuvaamisen kesken kaiken. Se on hyvin ärsyttävää, ette uskokkaa. Okei. Nähtävästi meidän pitää vetää se puulava juttu taas. So way here, Ellie. I'm gonna go get that wooden thing for you. Okei, okay, Joel, jump! Et hypännyt. Helposti pystyt, kun vähän yrittää, vanha mies. Okei, okay, ui nopeammin, please. Hitto, olisi oikeesti murhaava olla märissä vaatteissa tämmöisessä säässä. Täällä on varmasti ihan helvetin kylmä. Missä mä nyt oon? Where the fuck am I?
Jep. Okei. Okay. Jep. Okei, okay, täältä. Nyt jos joku näistä putkista räjähtää ja tappaa mut, niin not nice. Yes, hyvä. All right, tässä se on. Jep, me käytetään taas tällaista, Ellie. Hype. Get hype. Onks täällä... Tässä oli... Hetki, mitä? Se on... Wait a goddamn second. How do I do this? Ihan sama. Katsotaas. Boom. Osaaks Ellie hypätä ton yli vai raahaks mä sen vaan suoraan tonne? Katsotaas. No niin, hyppääpä lankun päälle, lähdetään surffaamaan. Mä en ymmärrä, miksi Ellien pitää hypätä ton lankun päälle, tai tän lavan päälle. Juu. Isompi riski siinä on, että se silloin kippaa. No niin, kiipe ylös. Okei, se käy potkaisemassa noin tikkaat alas. Hyvä. Ei mikään kiire. Okei. Kai nää pysyy. Oi, but oh. Damn ladder broke off the wall. Now what? I'll figure something out. Jää, me vietää tonne. Katsotaas nyt. Vitun kanadalaiset ei osaa tehdä mitään kestävää. Jos tää olisi ollut amerikkalainen tikas härdelli, niin tää ei olisi pudonnut, on sata varma. Tai suomalainen. Ai ai ai. Mä taisin mainitakin tästä muuten joskus, mutta tää tapa, miten Joel kantaa ne tikkait, on todella epäkäytännöllinen. Se on helvetin vaikeeta. Etenkin jos ne on pitkät tikkaat. Paljon parempi kantaa vaakatasossa. Heps. Minä kyllä tiedän, olen ollut rautakaupassa töissä ja kantanut hieman tikkaita. Oh, I see. Good idea. Mä oon Nero. Kato nyt, helposti Joel olisi voinut hypätä tosta. Come on. Ois se voinut yrittää edes. No, joo, mennäs taas lamppuhan jo. No niin, mitäs nyt? Tästä ei vielä ylös. Oho. Oi, paska. Mistä hitosta tää tulva on tullut? Okei, tää ei näytä hyvältä. Eiks me voitais vaan mennä tätä köynnöstä pitki ylös? Vai paska, okei. Not nice. Tuu äkkiä, en hirveesti luotta siihen. Noin. Tää rekka varmaan pysyy paikallaan, on sen verran jämpti. Joo, hyvä. Okei, sitten heps. Joel, what the fuck? Hitto, kun mä en ikinä muista, onko tässä niinku automaattinen hyppy vai ei. Ootas nyt. Mites mä pääsen tonne? Näin, kato. No niin, nyt hyppää. Jumalauta! Onko tässä... Niinku, mä aikaisemmin painoin X-ää. Wow. No niin, menee. Menee. Juu!
Okei, mitä mä muka teen väärin? Noin! No okei, joo, pääsin, hyvä. No niin, hyvin pääsit. Paremmin kuin minä. Ihme, että tää vanha niinku ilmastointihärpäkkeen romu edes pidättelee meitä. Oh! Mene, hyppää, juokse, hyppää. Oh, ai, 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 ai. Ai, au. Noniin. Jos Ellie pysyttelee nyt siellä ylhäällä vaan. Kyllä me tästä selvitään. Ai, perkele. Okei, mitäs nyt? Oh, voi ei. Oi, perhana. Okei, hyvä. Ei, nyt ei oo muuten hyvä. Onko se ovi auki? On. Okei, minä Ellie meni. Missä se... Ei hitto, se on siellä. Mene. Ei hitto, miksei se liiku? Okei, nyt ylös. Nyt ollaan liian lähellä. She's not breathing. Hands in the fucking air. Come on. Oli tossa vaiheessa vaarallinen. Oliko? Onks nää niitä vitun tulikärpäsiä? Hienoa sakkia. Welcome to the Fireflies. Ah, moi. Sot sinä. Sorry about that. They didn't know who you were. Nelly. She's all right. They brought her back. Miten toi pääsi tänne? You came all this way. How'd you do it? It was her. She fought like hell to get here. Maybe it was meant to be. Jos Marleen on täällä, minkä takia Ellie ei voinut tulla sen mukana? Mitä helvettiä? Täällä on niin, no ei tietenkin se alkuperäinen suunnitelma ei ollut tulla tänne. No, joo, okei. Okay. Maybe it was meant to be. Take me to her. You don't have to worry about her anymore. We'll take care. I worry. Let me see her, please. You can't. She's being prepped for surgery. Mitä? What the hell you mean surgery? The doctors tell me the cordyceps, the growth inside her, has somehow mutated. It's why she's immune. Once they remove it, they'll be able to reverse engineer a vaccine. A vaccine. But it grows all over the brain. It does. Hey.